Minkä takia se menee ensin... Eiku hetkone. Nikalla 8. Eiku, meillä parkkele, sori. Ajat vielä ensin. Sitä laittaa se, pystyy laittaa sieltä stateesta sen tota, järjestykseen niin kuin isommasta pelipäin. Fuck. Mistä se tuli? Yes, hyvä. No niin, nyt se näin. Yes, hyvä. Mä otan hakkuut esille ja kävelen tosta toho. Bium. Okay. Nää irvistelee ikävästi toi, no, tämmösiä ankeria, kaksipäisiä ankeriasolentoja. Toiselta puolelta kermanvalkoisia ja toiselta puolelta pikkasen harmahtavia mörsiäisiä, jotka toi kimmeltää pikkasen sateenkaaren väreissä. Mm-hmm. Ja sulle tulee semmoinen olo, että tulisi migreeni, jos niitä voi liian kauan joutuisi tuijottaa. Et se on vähän niinku huonoa telkkaria, eikö siis... vähän sama kuin liikaa olisi toi vaaleita lunta. Melkein lumisokeuden partaalla niin tuijottanut, niin nää näyttää semmoiselta. Tosi häijyltä katsoa. Jatkakaa. Jop, mä oon siinä nyt sitten valmiina tappelemaan niitä vastaan. Seuraava. Hetkonen, meneekö se? Oi, minä osasin. Ok. Yksi mörsö katoaa. Disappears. Yksi mörsö katoaa. Sä toi huokaset helpotuksesta. Sua ja sitten ei... se onkin mun takanani. Sun silmiä ei haittaa enää niin paljon, kun sieltä puuttuu yksi mörsö. Mörsö kiusaamasta sua. Mun täytyy äkkiseltään tarkistaa. Tää on ensimmäinen toi noin... kombatti, mitä mä oon koskaan toi vetänyt, niin mun pitää pikkasen kattoa. Noin. Tulla biisiä. Mm. Elikkä. Läpyskät menee. Toinen läpyskä purasee Althielia. Joo. Roskis. Ja se narruttaa vaan sun panssaria. Joo. Eikä tee mitään sen enempää. Ootas, mun täytyy nyt tarkistaa yksi juttu. Hiljaa! Hei! Sen. Mä haluun tän pikkasen niin kun paremmin toi ymmärtää ennen kuin mä teen mitään, ja mä taidan kysyä teiltä. Jos on flyby attack. Niin, se liikkuu ja hyökkää samaan aikaan. Okay. Se on periaatteessa tota, no niin, jalankulkemisversio on springata, eli se liikkuu momentinsa ja siinä matkan varrella se voi kerran lyödä jotakuta. Joo. Okay. Onko se silloin normi liiken, otetaanko se silloin toi normi liikkuminen vai fly liikkuminen? Flybyssä se on fly nimenomaan, ja sitten springattakissa se on niinku maata pitkin kulkeminen. Jos ne lentää, niin ne voi tehdä flybyn. Jos se kävelee, niin ei voi osaa tehdä flybyta silloin. Ok, asia selvä. Hetkinen. Selvä. Mut siinä on aika ennä puoli, mutta springatakin pystyy tekemään kyllä lentäen. Ja sitten Rausku kakkonen purasee apua Roskis ja osu. Ja tappaa. Ensimmäinen tappio tässä vaiheessa. Okei. Oliko sitä ulkona lumimyrsky? Juoksen sinne. Se on 5 vahinkoa, kun tämän pahan Rauskun häntä, jonka päässä on pieni kikki, sinertävä kikkare, ne osuu sinua takaraivoon 5 vahingon voimasta. Au.
Ja rauskujen vuoro on ohi. Odotas, mun täytyy tarkistaa, mulla joku tärisee joku juttu. Vibraattori tärisee tossa. Noin. Hyvä. Ja seuraavaksi on Hile. Mä tiedän, kukaanko tää mun niin tota charakteri siitti, koska mä en saa spendilistoja niin auki ollenkaan. Oota, mä mien kuulemaan. Kurkkaa vai? Mä spendiä sen saa jo aio käyttää nyt, mutta niin tota... Hetkinen. Mä sain ne auki. Mikä takia mä en nyt oikein saa nyt auki? Minkä se niin tota... Mä pyörittelen päätäni ympärille, että yritän nähdä, että mihinkä ne oikein lensi. Näinkö mä yhtään niistä missä? Sä voit pyörtää ympäri, koska sä pyörsit ympäri. Mitä? Mä annan sun pyöriä ympäri. Niin, niin. Mutta, no, mä teen Reviet Actionin. Eikä mä otan jousen, otan laitan nuolen siihen, ja reditän niin, että heti kun mun näkökenttään tuloo yksi, niin mä ammun nuolen siihen. Asia selvä. Toi käännä siihen suuntaan, mihin sä olet ready. Mihinkä mä aion katsoa vai? Joo. No, mä... Näetkö te mun tämän viivottimen? Joo. Okei, okay. Sen verran Mikko ties, että se joka löi Mikkoa, niin lensi tähän suuntaan. Joo. Sä... Vilkki direction, on that direction. Sun takaraivo oli tätä äijää kohti. Mm-hmm. Jotta se löi sua takaraivoon, niin se lensi tähän suuntaan. Eli tonne Siridirialiin kohti. Joo, no silloin mä varmaan käännyn katsomahan justiin näin päin, koska luotan, että veli suojaa selkäni sillä aikaa, kun se on tuohon suuntaan. Ja mua redietäkseni. Okay. Mä menen katsomaan muutamia fiittejä tässä sillä aikaa, kun... Ei sulla mikään fiittejä ole. Sitten on Siridiali. Mä oon näitä ampumisfiittejä. Jaa. Mitäs? Yhtään mitään. Mitä täällä oikein oli? Ai niin juu, toi tosiaan... Ootas. Mees siihen aloitusruutuun. Ja kato ylöspäin. Oi! Sä näit tämän täältä ylhäältä. Oota, kun mä painaan pingaa. Tonne sä näit. Et siellä on joku mörsö. No. Ja tää oli, tän sä niinku näit. Siinä on paikallaan pyörimistä. Ja suhahduksen kuulit sun korvan vierestä, kun tänne sun selän taakse lensi tommonen mörsiäinen. Jos toi niin tota... Harrinhaltija nyt kääntyy kattomaan tohon suuntaan ja valaisee siellä sen tulella, niin eikös toi tuu saman tien mun näköpiiriin? Sä näet sen saman tien ja sä saat sen redietäkseni. Kuuluuko se sulle nyt? Joo, se tuo nyt samaan tien. Se tulee, periaatteessa tapahtuu silloin, kun se annetaan joku parametri, koska se tapahtuu, ja sitten kun se tapahtuu, niin se tapahtuu. Okei, okay. Teidän toi taistelu on liukasta ja saumatonta, ja nyt lentää vasama. Joo, eikä se on sitten tota... Hetkonen, nyt kun taas... Saattaa tulla tasapeli, niin ai, sun nuoli lentää ja jää pystyyn vastakkaiseen seinään. Joo. Mä piirrän tänne hienosti toi, täällä on sun nuoli. Se uppoaa lasiseinään, jää seinään. Ja toi... Huda varoituksen tälle, niin tota... Varo Siridialla! Lumihaamuja. Lamihuumuja. There be ghosts about. Lumihaamuja. Siridialla keskittyy ja ampuu siitä otsansa pienestä liekistä. Pari scorching rayta tohon. Toi. Ei mitään. Elikkä nää on ranged touch attackkejä. Oho. Näin hyvä trolli. Pi
pieni hetkinen. Molemmat osuu. Mun pitää vaan tarkistaa yksi juttu. Paitso. Ihan pienoinen, pienoinen jutska putska. Löytyy. Okay. Elikkä jos on vulnerability to fire, niin onko se sitten miinus kakkonen saveihin vai? Ei kun siitä tulee, mitenkö se mahtaa mennä tota itse asiassa Pathfinderissa? Jossa on se ainakin on damagea lisää. Mikä niitä vulnerability on? Base. Kaksi. Ihan toi ykkönen periaatteessa. Eli katsomme passi. Blankki. Jos mä olisin tajunnut, mä olisin kattanut tämän aikaisemmin, mutta mä en edes tajunnut, että näillä on tämmönen. Mä luulin, että nämä on ihan nahkapaskaa vaan, mutta nämä olikin tämmöisiä jäämörsiä etisiä. Sitten vulnerability merkkaa, että se ottaa 50% lisää vahinkoa. 50% okay. Molemmat osuu. Ja molemmat. Ootas toi, oota mä katon vielä toi. Mites mä käsittelen liikkeessä olevan periaatteessa lentävän? Onko siinä mitään, onko se AC:ssa periaatteessa jo valmiiksi laitettu se? Joo, siis lentäminen ei puhuta sen niitä aseita ollenkaan. Okay. Ainoastaan niille, jos ne jotain kömpelät lentäjiä, ne saattaa, että sulla on heikompia laista. Tai hyökkäämään. Okay. Molemmat osuu. Heitäpäs damagea. Oo, ehkä tosta tulee. Ensimmäisestä tulee 21 siihen nettona ja toisesta tulee 27, eli se on 48. Jee. Yeah. Kauheet liekit roihahtaa ja veren seisauttama kirkasu kuuluu, kun toi tästä lepakon muotoisesta rauskuu ankeriasta, niin tulee kasa hiiltä. Se palaa poroksi, tunturiporoksi. Saadaan poron käristystä tämän taistelun jälkeen. Se sihahti aivan rusinaksi. Sirdirialla tekee semmosen lyön, vähän niin kuin laittaa supistuvan kämmenen siihen otsansa tulen kohdalle ja selkeästi jälleen keskittyy ottaa sen vakaasti hallintaan. Sitten. Oliko siinä sun kaikki? Siinä kaikki. Sitten on Althiel, joka juuri Mä ensinnäkin mä käyn, niin mä näen valossa kaiken näköistä kivaa. Sitten mä lähden tonne noin, mä käytän Chameleon Steppen, mä voin liikkua muun vaksina tuplasti mun liikkeen, mä lähden katsomaan tonne noin, minne se yksi lähti. Mikä takia tuossa on tuonne pimeyden alue? Siellä ei oo mitään. Tai siis sä et näe siinä. Siinä on yksi liike palttierallaan. Tossa toi. Sitten kolmas. Sitten mä lyön sitä. Piu. Lyö. Oh, mitäs? Kuinka lujaa mä nyt lyön täältä? Aivan helvetin lujaa. Joo. Mä oon ihan samaa mieltä. Hakkuni leimahtaa liekkeihin ja osuuko tuo? Oota ihan pieni, mun pitää yksi kalkulaattorilla tehdä yksi juttu, pieni hetki. Joo, kyllä, osuu.
Toi, sä huomaat, että sulla niinku migreeni alkaa tulla päähän ja sit sä näet revon tulia, mut osut silti. Ja katsotaan, että katsotaan tuossa, niin että kun tää leimahti liekkeihin, tämä mun akkuni, niin jos sieltä on tuesta ottaa enemmän vahinkoa, niin se kakkosnoppa on sitten tulinoppa. Eli tuohon 2 pistettä lisää vielä, eli se on sitten 14 pistettä vahinkoa. Joo, tulee vuffa. Sitten on se toinen hakku, 17 osuuko? Ei. Okei, toinen hakku menee ohi. Joo, sä ajattelet, että sulla on nyt vähän päässä silmissä vähän vikaa, että te olette varmaan lumimyrskyssä liikaa talsineet, että sen takia sä et tätä nähnyt. Että... Joo. Ja se mun hakku niin jo hohtaa nyt sitten niin kuin soihtu, niin tuohon tulee pikkasen valoa tuohon alueella. Tämän minä hoidan sun. Se on ihan tulessa se hakku. Missä se mulla oli? Missä hitossa? Hetki. Mun on pakko mennä tonne. GM layeri. Copy. Paste. Ja sitten token layeri. Noin. Oi, vitsit. Noin. Voit kuvitella, että on hakku. Mä en aikaan näe ton niin tää ei vaikuta suhun mitenkään. Sillä te ootte väärällä puolella. Et sä sitä tiiä, mutta kuitenkin. Niin just niin. Mä tarkistan. Mikko näkee vai? Näetkö? Minkä? Tuo kuoleen. Näen. Aha, näet valoa. Joo, mä näen tuota valoa tuolla kans kyllä. Näet. Ja ne varmaan näkee, että tuolla tuon pylvään takana hohtaa niinku soihtu. Sä näet, kun mä laitoin tähän sulle tämän soihdun. Juu näin. Joo. Ei kun mitä mä menin sekaisin, kun aapuin näin. Sä voit kuvitella, että tää soihtu on sun hieno hakkus. Ja sä osuit sitä. Joo. 14 pistettä vahinkoa. 14 pistettä vahinkoa. Näetkö sä ton Mörsön helttipaari vai onko se pelkästään mulla? En näe, se on ihan sulla näkyy. Ja ehkä se voi olla parempikin näkyy, vaan sulla nimellä jää jännitykseen. Jännitykseen, että onko se kuollut vai ei. Joo, sitä mä... Sä näet, että toi se kylmän kalpea veri tirskahtaa pikkasen. Että sä voit siitä päätellä, että sä vahingoitit sitä aika paljon. Katsotaan. Noin. Save. Menikään. Sitten. Noin. Ja sitten mörsölät. Mörsölät. Joo. Katotaan. Nyt tulee ensimmäinen spelli, mitä mä oon koskaan toi käästinyt mörsöllä, niin toi. Katotaan, meneekö se laille sitten. Pieni hetki. Ihan rauhassa vaan. Silloin kun käästiin spellin, niin silloinhan tulee näkymättömyydestä pois. Joo. Okay. Joo, ellei ole Greater Invisibility. Okay. Mutta ei tämä meillä tässä vaiheessa vielä ole Greater Invisibility. Hyvä, veikkaa, ettei noillakaan. Teidän silmiin ilmestyy rausku. Rusku. Ja sitten toi Save Against Spelliä, niin Althiel saa. Joo. Mimmosen DC mä heitän? Tai mitä tsekkiä, anteeksi? Tää nyt ootas, kun mun on pakko kattoo. Saving throw none. Katsoin vähän. Mä en niinku vaan...
Mä vaan niinku otan sen, mitä siitä tulee. Sulla tulee sellainen olo, että nyt hitto, että nyt on vähän oma homma toi lähtee lapasesta. Sun ympärille tulee lumimyrsky. Alright. Ja pientä tomulunta pyörii sun ympärillä, kun... mikä tää nyt on? Käytännössä tornaan. Pieni tornaado sun ympärillä. Ja... toi... katsotaan synkronisaatio. Ja mä ajattelin, että tota, noin yhtäkkiä alko tehdä, että tota, noin mietin syödä tuon tota, noin siskoni aivot. Ja tota, noin päätän lähteä tästä häntä kohti. Se mun soihtuneisten sammu, koska se on maaginen, siihen ei vaikuta tommoset. Joo, se on ainoastaan... Mutta vaan, että periaatteessa mä en näe sillä, joo, sillä juu, vaikka kyllä, se kyllä palaakin siis siinä sun, niin... Sun soihtus on edelleenkin liekeissä, ainoa vaan, että sulkee sun näkyvyyden, joo, pois. Et vaikka kuinka onkin valosaa, niin ei sillä silti mitään näe. Joo, siis toi, mä lasken sen kyllä sillä, että noi sun kaverit näkee semmosen... pyörivän palomuumin myrskyn tuolta lentävä. Elikkä toi, jos sä yrität no en mä, mitä mä sulle kerron? Sä olet pyörimyrskyn silmässä. Joo. Okay. Ja toi, tää spelli on standard action, eli se vie koko vuoron, eikö vieläkin? Joo. Ei, siis, voisi liikkua. Voi liikkua, se meni. Onko se normi liikkuminen ihan? Joo, muun mielestä se on yksi normi liike. Jos se lentää, niin se lentää niin helvetisti kuin se haluaa meitä, kun haluaa aina lentää. Ihan tarpeeksi. Joo. Okei. Okay. Semmonen. Ja sitten tää... tämä on aivan kauhuissaan tämä sirjäinen, jota sä löit. Sä et tietenkään sitä tiedä, mutta toi noin siridiali niin näkee pikkuhiljaa niin tuon katoavan tuon toisen rauskun näkökentästä. Ja niitten vuoro oli siinä. Hileen vuoro. Minkälaista tsekkiä mun pitää, knowledge tsekki mun pitää heittää, että mä tunnistan, että kun nää on selkeästi niin kuin jääolentoja, niin haluan tietää, että parantuuko nää esimerkiksi jäävahingosta, niin tota, onko se nature vai arkaana tieto? Kuinka paljon sä heitit siitä? Mä en heittää, tai nyt heitin kyllä, mutta mä voisin heittää uudestaan, en vielä muista yhtäkkiä. Että... sä heitit toi, mun mielestä sä muuten taisit heittää 19. Joo. Elikkä toi sä tiedät, että nää on tavattoman pakkasen kestäviä, että toi se on jostain muusta syystä, minkä takia nämä on tullut tänne luolaan. Eli nää ennemminkin viihtyis tuolla ulkona kuin täällä sisällä. Joo, mutta siis ne ei kuitenkaan niinku tota maagisesti parannu niin tota jää. Sä oot kuullut huhuja, että toi on, jos on nähty tiettyjä lumihaamuja esimerkiksi, jos on kylä on riesannut joku lumihaamu, tietty lumihaamu, niin toi on havaittu sitä, että mikäli siihen nuoli tai kaksi on osunut, niin sama haamu on saattanut seuraavana päivänä tulla ihan suvereenisti toi häiritsemään kyläläisiä uudestaan. Eli pienellä loogisella maalaisjärjellä niin pystyy ajattelemaan, että jos ei muuten, niin helvetin kovaa natural regeneraatio muuten vaan, jos se eivät sitä lumesta. Miksi sitä sanotaan? Metabolism. Aineenvaihdunta on hirveän kova, että, toi, että nuolen haavat kyllä parantuu tosi nopeasti. Okay. No, sen verran sä tiedät. Mä... ai niin juu, ja sitten sä tiedät sen, että nämä perkeleet on myrkyllisiä. Aa niin, ja se mua pistettiin. Fuck. Niin, nyt sitten niinku, että ei, myrkkyä! Sua ei pistetty. Sä tunsit kolauksen sun takaraivossas. Okei. Okay. No mä katson, että niin tota... tää... saunamestari näyttää osaava hoitaa hommansa, mutta on veli lähti tosta selän takaa kävelemähän, niin nyt pitää varmistaa ja kiroan sitä... pihkuraa ennen kuin on tää jousi tekee, niin tota...
on tehty justiin niin kuin, muistuttamahan talven kylmyydestä, mutta nämä autokset saattaa vaan tykätä siitä, mutta ei voi mitään. Ja asteinen vähän katsomaan. Sä näet nyt mörsön. Tästä. Joo. Ja käänny ja askeleen. Odotas mä toi noin vähän setitän tästä hetki. Joo. No tuos. Ja toi Mikko, sä et näe tota mörsöä, mutta sä toi näkis. Katosko se lumimyrsky mun ympäriltä vai? Ei, mä vaan näytän tolle Aapolle, että se, sä hohdat vähintäänkin ton verran, ei se lumimyrsky niin kauheasti sitä. Kysymys Mikko, muistatko se yhtään, että onko 5-foot, niin, tai jos tekee full-attäkin, niin pystyy 5-footin vetämään full-attäkissä. Koska nyt mä oon vetänyt 5-footin. Mä sitten siinä tapauksessa vedän kaksi nuolta ja ammun ne peräkkäin kohti tätä aave-olentoa. Ensimmäinen hyökkäys ja toinen hyökkäys. Mutta siinä onkin lollipear edessä ja ne nuolet osuvat lollipeariin. Ensimmäinen niin ei tullut näkyviin jostain kumman syystä. Siinä on pieni delay. Toi katos, katsotaan. Ootas, mun täytyy ottaa laskin esiin. No. Sulla kans vähäsen tulee migreenin alkua. Ja näet sateenkaaria. Ensimmäinen nuoli, sä näet, kuinka se, jos tällä otuksella olisi toi perskarvat, niin ne olis mennyt tästä sen siljentiä. Mutta toinen, jälkimmäinen osuu. Ei toi 19 mitenkään niin kuin eeppinen osuma ole. Tai 28 ja 21 osumat. Niin, että 21 menee ohi, mutta 28 osuu. Joo. Se on periaatteessa se ensimmäinen, joka toi ei just ikään kuin. Mulla näkyy toisinpäin, mutta joo, 28 osuu. Joo. Hetkinen, mä katson vaan Siinä oli varmaan katon laki pieni. Ei, kun siinä on jotakin muuta häikkiä. Mä vaan äkkiä katson, että mikä on mun. Toi. Ja ottamakin bonusin ton verran, niin se on. Tämä viimeinen D8 sitten, mikä tuossa on, niin on kylmää vahinkoa, mutta se, mä veikkaan, että se on immuuni sille. Sä tiedät immunetukoulu, joo. Joo. Eli se ottaa vaan tuosta 8 pistettä. 8 pistettä, ok. Sä näet, että se kirkasee siinä lentäessään kivusta. Katsotaan, osaan mä laskee toi. Laskuja osaa. Noin. Ai! Se huutaa siinä ja lentelee mennessään. Katsotaan. Ja teekö muuta? Mulla on free action jäljellä enää, niin huuran. Veli! Mihin sä oikein menit? En näe sinua. Pyörimyrskyn sisällä kuuluu syvä huokaus, mutta koska pyörimyrsky pitää kovaa ääntä, niin se ei varmaankaan kuulu pihalle sieltä. Joo, tosiaan te kuulette tommosen. Kumpikaan ei näe, Siridiali eikä Hile ei näe, mutta jossain nurkan takaa kuuluu kauhea temmelysää. Niin. Joo, mun vuoro ei siinä. Se on Siridiali. Se on varmaan vaan myrsky. Se on varmaan vaan myrsky siellä. Se on vain tuuli. Tuuli hankaa kiviä yhteen. Joo, eli Siridiali, sä näit, että suurin piirtein täällä, niin sun viimeinen näkökentässä oleva rausku, josta veri lensi pitkässä kaaressa, niin katosi jonnekin. Ja sä kuulet myöskin toi, että Hile on ainakin 2 kertaa niin jännittänyt jousensa ja ampunut toi jonnekin tonne eteenpäin. Joko ne ovat pois? Täällä on ainakin vielä yksi. Mutta niitä näin 3 aikaisemmin. Huudan tästä kysymyksen. Jaa, sehän tommonen näyttää kelluvan.
tulta kohti. Ja 19 touch asetamasta. Kurkka taas, mun pitää nopeasti kurkkaa taas toi. Molemmat osuu. Oi. Ja Rausku kääntyy katsomaan oikein sua kohti, kun... Varmaan ne tulet vetävät puoleensa. Tuosta tulee 22 yhteensä. Tosta hurjaa vahinko. 22 riittää. No sehän räjähtää sitä sen siljettiin. Kauheaa tulivalla. Puff. On varmaan hurjaa ne löylykki, mitä siellä kylässä aina saatiin. taatusti kauheita löyli. Sitten, teikö muuta? Porukka on tottunut hyvään. Ei, en mä tee muuta. Sitten pyörämyrskyvuoro. Pyörämyrskyvuoro. Pyörämyrsky on niin kääntyy ja yrittää kävellä pihalle sitä pyörämyrskyä, mitä tapahtuu. Seuraako se mua? Se kävelee sun perässä. Niin se on kiinni. Sitä kiinni. Se on väärä leijerillä varmaan. Sitten mä niin menen vähän pitemmälle ja katson, tuleeko se oikeasti mun perässä niin nopeasti vai tuleeko se pikkuhiljaa. Kävelen tuonne seinään vasta. Hyvä, nyt sä pakotit mun kattomaan seuraavaksi. Katsotaan. Periaatteessa siinä on tärkeintä, että tarkoittaako se locationia vai tarkoittaako se sitä äijää. Follows you from that point on. Joo, tulee kyydissä. No ei se mitään, noin näkee varmaan tuon sen kävelevän niin pyörämyrskyn ja sitten mä menen nurkkaan istumaan. Odottelemaan tuo loppu. Onko sä sun ravun feedit laittanut, miten ei tää oo? Mun rapu siis ei oo mukana tässä hommassa. Ei, mut se on ulkona. Niin. Jää veden alla metri kaksi. Ok, ei mitään. Ei mitään, ei mitään. Jeps, sitten. Siitä tuskin ois kauheesti hyöty näitä rauskoja vastaan muutenkaan. Sitten. Olis siitä. Sitten on Rauskun vuoro. Lentää. Ihan rääin. Ja sitten kurkataan, mitä mä olen tänne kirjoittanut. Ne on. Rausku ilmestyy. Hitto, nyt mun pitää katsoa, mikäs toi on. Caster level 4. Joo, 1, 2. Ok, juu. Elikkä toi. Aapo, sä tunnet, että toi sun selkään mäiskähtää muu jotain. Ja se sattuu.
sattuu. Sattuu kovasti. Viiden vahingon verran. Se yrittää tuoda, se on automaatti osa. Automaatti. Saving throw none. Okay. Eiku hetkonen, sä voit resist... Onks sun joku... Eiku resistance on erikseen, joo, heitä. Eli sulla on spell resistance, niin sit se pitäis osua ihan. Joo, okei. Joo. Viisi vahinkoa osui. Ah, se on kimpussani! Ja se on sitten siinä. Hilevuoro on seuraava. Tunnenko mä siis, että se mun niskassa on jotain? Nimenomaan ei oo, mutta sä otit osumaa. Okei, eikä mä tunne sellaisen... Tää on vähän vaikee, mutta toi Siridiali kyllä tietää, mitä tapahtuu. No, mä käännyn ympäri. Ihmettä, että siellä se ei ole Siridiali ihan takana. Siellä se on. Ja Siridiali näkyy ja hänen liekkinsä. Cheek, pannaan menee. Mutta siis mitä, miksi tuossa on tuo pimeä alue vieressä? Sen takia, koska sulla on... Ai niin joo, Siridia... Hetkonen. Jos Siridiali, niin kuinka paljon se on sun ottan edessä se sun lamppus muuten? Käytössä muun muassa kuussa. Otsassa joo. No niin, nyt näyttää paremmalta. Mä näen, että tuolla on yksi. Joo. Joo. Mä käännen... Ja vedän uuden full attackin justiin tuolla. Kaksi nuorta taas juhtaa ilmaa. Ja... menee mulla varmaan. Juu, kaikki kohtaa ohitteen, että toi sinne tulee kaksi nuolta lisää seinään. Huurahdan Siridianin, että tuo noin se on, ja osoitan nuolan perään. Ja se on sitten Siridianin vuoro. Täällä näitä vaaran aiheuttajia enää missään näkyvissä. Tuolla. Selkeästi taas yksi. Tuliset lieskat kaartavat kohti jääaavetta. Puff, puff. Jokohan nyt menis ohikin. No niin, nyt mennä nyt paukkuu ohi. Joo, liekit paukkuvat ohi. Ja lumirausku vaan pyörii ja nauraa. Suurin vaivoin hillitsee liekit, etteivät ne söisi luojaansa. Ja oliko se siinä? Evottomia, kyllä. Se oli siinä. Sitten Altheeli, eli Aka lumimyrskyvuoro. Mä nyt tiedän, kun on paljon tekemistä tässä, että lumimyrskyn jatkuu, niin mä en mikä näe yhtään mitään minnekään. Sä kuulet pari jousen jännitystä ja sitten kahden tulipallon lentämistä ja pientä kiroamista tuolta parinkymmenen metrin päästä. No, eiköhän ne nyt selviä niistä keskenään se... Kun mä en kerran näe yhtään mitään, niin paha siinä nyt sitten on lähteä sheikkailemaan. Istun nurkassa ja odotan. Joo. Katsotaas. Tää nähtävästi suivaantuu oikein kauheasti tämä rausku ja käy Siridialin kimppuun. Katsotaas. Oi ei! Siridial! Mutta hän liittyy AVD-joukkoon. Toi
mun D3-sissani Arthiel on ykkönen, Hile on kakkonen ja Siridial on kolmonen. Toi sen takia mä tommosia epämääräisiä rollailen tuolla. Toi. Katsotaas, osaanko mä heittää. Tää tulee ensin sillä nuijalla, mikä jo tutustu ton Aapon takaraivoon, niin tulee sillä ja fila lyöpi ensin. Noin ikään. Osuupi. Noin. 5 vahinko. Ihan normaali tileslap. Ja sitten toi ankeriaa tulee. Toinen ankeriaan pää missaa. Toinenkin missaa. Ne ei osu mihinkään, ne ankeriaan päät. Ja sitten suuret toi siivet lyövät. Tasaista tahtia. Joo, ja niitten terävät piikit. Mä heitän molemmat tästä. Toi tais osuu ja toi meni varmaan huti. Elikkä yksi siipi osu. Mä rullaan sille toi damaken. Kolme vahinkoa. Ja sitten mennään poisonin puolelle. Katsotaan, osaat mä tämän poisonin laittaa. Heitä DC Fortti 15, tsekki. Katsotaan, imeytyykö poison. Juu. Ei tunnu mitään. Kauheasti pistelee vaan, mutta tämmönen lepakko pyörii sun naamalla, kun toi facehuggeri konsana ja... Ei päätä infektiota, kun polttaa kivasti epäpuhtauksia. Läpsi palloja Anna Siridialin naamaan. Ankerian päätteen ei osunut yhtään mihinkään. Semmonen haitta sun naamalle. Ja se oli siinä se vuoro. Okei, meikälään. Me pitääkin katsoa äkkiä, niin ottaa vielä... mä aion ampua tuota ankeriasta, mutta pitää katsoa, että onko ne fiittiä close combattiin, että mikä siihen auttakaa. Siihen oli joku ampumisfiitti, muistaakseni. Mutta mulla on... Point blank ei auta siihen, far shot ei auta siihen. Siitä vaan kato ammut ne. Tuurilla niin se osuu siihen. Itse asiassa mä, koska huomaan, että Siridia on selkeästi vaarassa ja en halua tehdä sitä virhettä ammun vahingossa, niin meidän henkilöä, joten astun kaksi askelta lähelle ja laitan ton jousen olkapäälle ja vapailla käsilläni, jossa on karhun käpälät, niin otan ja yritän kroplettaa tätä otusta. Otan siitä kunnolla kiinni otteen. Okay, on sittenkin ulokkeita, mistä ottaa kiinni. Mm-hmm. Joo. Millainen... Miten se meni? Mä heitän CMP-hyökkäyksen CMD:tä vastaan. Jos mä saan ylitten, niin se on mun grapplessa. Sen jälkeen, kun se vuoro tuo, niin se voi yrittää niin vasta grapplettaa tai sitten tehdä jotakin jännä. Voi jättää karvata siitä kanssa. Siinä on mun natural ykkönen, fuck. Ja se tekee aivosti. Ootas, katsotaan. Niin villi otus, että en saa siitä kiinni otettua. Tein vaan ratkaisemaan virheen. Oko, sä
otat tukollisen niitä toi karvoja, mitä ton selässä on. Eli sulle jää vaan karvat käsiin ja toi, katotaas. Ja samalla kun sä kahmaset sitä toi siitä syliin, niin sä otat 1d6 damakea, etkä voi krappettaa. Ups. Krappettaa kahteen vuoroon. Joko. Ärähdän. Ai, ne on muuten temporoilla, kun ne on kerran nyrkkilämää, niin ne paranee. Joo. Ne hetken ajan kuluttua. No, sit toi. Se kuitenkin vähentää tuosta niin, tota, maksimista. Sitten Siridian. Ikävä on tommonen. Tällaista vaiputsteppi taaksepäin. Ja... Tässä ei tainnut olla mitään miinuksia siitä, että ampuu lähitaistelussa oleva lähitaistelu, niin vihu, jos se ei osallisen. Melees, toi mä oon sen kanssa tota, meleessä, niin tota... Se taisi olla -4, mut korjatkaa, jos se on väärässä. Niin mun tota, saattaa olla just, että kyllä se on edelleen se vaara, että saa tota... vahingossa meikäläiseen ampua tai osua. Paitsi jos tietysti riippuu, että minkälainen spelli on kyseessä, niin jos siinä on se, minkälainen se targetointijuttu on. Tähän on kästis. Mä en löyä, kun täällä... Mä oon nyt mennyt vähän väärään paikkaan tossa. Mutta no, ei voi mitään. Voit sä tehdä ready actionin, tietysti. Mä ammut niitä tota, no, niin maagisilla pöräyksillä, ne osuu automaattisesti. Niin, matchimissa. Ei mulla oo niitä. Mm. Mitä? Mikä ihminen velho sinä olet, jos ei ole maagisia pöräyksiä? Se on tuntunut velho. Velholla kun velholla pitää maaginen pöräys olla. Prut. Ja Raid of Enviable. Trin. Toimii. Oi kyllä. Ammun siihen tota Ray of Enviablementin. Se tekee Fortitude save. Ei kun mun pitää onnistua range touch attackissa siihen. No, mä ammun silti. Se ampuu sen touch, niin tota AC:ta sitten ero, että se... Onks tähän kummiskin se miinus neuvona? Kaikki mitä toi Siridiali on tehnyt, niin on mennyt touch AC:c. Joo, no tuo sitten on touchia vastaan. Kyllä se osuu. Joo, okay. Osuu, kyllä. Se heittää saving throwin. Tota, siinä on DC...
Jaa, sanon vaan. DC taitaa olla su... DC pitää olla se, oliko 10 plus spell level plus sun ratkaiseva ability score modifier. 16. Joo. Joo. Päässä. Ehkä se onnistu siinä, onko tässä mitään? Onko se on negaalte? Mitä se olisi tehnyt? Ihan nyt näin. Mielenkiintoista. Ei kun fortitude puolittaa. Okei, elikkä se ottaa... 16. Ja puolet, josta se ottaa neljä, miinus neljä nelosen strenaansa. Joo. Strena tossa, joo. Se kestää, kestää 8 roundia. Okay. This is selvä. Onko muita spellejä? Ei tule enempiä spellejä. Sitten pyörämyrsky pyörii. Sä kuulet pientä painimisen ääni, ääntä ja loitsimisen ääniä kaukaa. Koska sulla on niin hyvä perseys. Mikko on vaihtellut kokonaan toi commonin niin doge-kieleksi. Ja mä vähän oletan, että toi, se on siellä pyörimyskyn sisällä edelleen. Ja joo. Rauskujen vuoro. Toi. Mä luulen, että mun täytyy mennä kohta näitten yksien kanssa pihalle käymään. Sä voit nyt mennä. Jop. Tai, no joo, mennä vaan. Me tulemme kohta takaisin taksojen kanssa. Ja mä luotan, että nää viimeistelee tän rauskun, niin te pääsette nukkumaankin tossa tähän luolaan ihan rauhassa. No. Toi rausku on kauhean sisuuntunut sinuun ja toi rollaa vähän sen tosta. Rollaa vähän toi hutia ensin. Rollaa lisää hutia. Vieläkin lisää hutia. Joo. Tää elukka räpiköi ihan hitosti sun nenän naaman edessä, eikä saa mitään aikaiseksi. Sä näet, se koittaa purra sua moneen otteeseen, sen häntä heiluu sun pään yläpuolella. Ja siivet koittaa osua, mutta ei. Ei osu lähellekään. Sittenkö minä? Se on sitten sinun vuoro. Sen rapisteltua ja minun tehdessä tyylikkäitä väistöliikkeitä, niin hypähdän askeleen taaksepäin ja vedän taas kaksi nuolta ja... Sillä quick draw siinä sun joute. Quick drawta? Niin. Ei. Se oli siellä eikö move action? Tai siis se on mulla tossa niin tota... olkapäällä. Mutta joo, periaatteessa siinä tapauksessa, no joo, mun pitää ottaa sen kieltämättä yhden ammuksen voin ampua. Hypäädä taaksepäin ja ammu sen yhden nuolen. Ja se menee ilmeisesti seinään. Joo. Siirrytään. Annetaan tämä kylmä haamu kylmälle haamulle. Jotain muistoa lämpimästä ennen kuin on ennen aikaisen poistua neettämöltään. Okay.
Heittele vaan damagea, juu. Sitten tulee taas aika paljon, niin sitten 44. Ja se sihahti siinä korpuksi kirkuen. Hyökkää Syridiaanille ja laskee lähemmäs. Et hän saanut mitään ammoja, tunnetko heikotusta? Hieman raapaisin. Mä laskun vilkaisen ja heitän hiiliä ja yritän katsoa, että onko sillä kyseen samalla, että onko niin olo jotenkin kummallinen, tunnetko, että oot myrkyttynyt, nää on mitään myrkyllisiä otuksia. Aina on myrkyllisiä, en ole myrkyttynyt mielestäni. Joo, heidän. Tarkistan tämän tilan kuitenkin. Ja, entä Altiel? Nähdään tältä. Tuossa on mun tsekki. 26. Joo, ei oo mitään. 8 hiparia puuttuu siinä kaikki. Ei oo tosiaan mitään toi. Molemmat tais ottaa nimenomaan Plunkeonin damagee. Toi mustelmilla on. Kun tuolla Hileellä on kauhea kuhmo takaraivossa. Joo. Nostaa sitten hupun taustaa. Vähän sen niinku hieraseen sitä, että ai, että päähän otti kyllä, mutta siellä on tuolla kunnossa. Sitten kävelen tuosta muutaman sivuttaisen askeleen ja katsoin, että siellä on se lumimyrskymytäkkä ja arvioin, että niin näillä otuksilla on tällainen kyky, että se on varmaan. Se on Altiel on tuolla nurkassa, näyttää sitä, että otusten luoma lumimyrsky vainoa häntä hetken aikaa vielä. Joo, Altiel loistaa ja pyörii tuolla noin lumimyrskyn lailla. Joo, mä pyrin sitten keräämään, kun ne on rauhattu, niin pyrin keräämään nuolet, jos ne on vielä kunnossa, ja sitten niitä kasaan nuo otukset yhteen kasahan, ja tutkiskelen niitä, koska nämä on hyvin mielenkiintoisia otuksia. Haluaisin itseään viita näitä yhdestä tällaista, mutta sen pitää kyllä meidän nahkurimestarilta asiasta. Joo, sun kaikki nuolet on ihan ok. Ok, otan vaikka sä ammuit enemmän kuin 4, niin mä silti annan 4:lla ne kaikki sun. Onko missä näiden myrkky on? Onko se niiden hampaissa vai johonkin pistimissä? Sulla oli sen verran hyvä se rolli, sä heitit sen 19 silloin aikaisemmin, niin sä sillä vielä tiedät, että toi ne on nimenomaan siivissä. Siivis? Kyllä. Onko nyt siivis joku niin piikki on? Joo, siellä on siipien päässä niin on semmoinen pieni sahalaitainen terävä osio, mikä toi rikkoessaan niin ihon niin aiheuttaa myrkytyksen. Okay. Onko mikälaista myrkkyä se on? 19 tietää sen verran, että se saattaa aiheuttaa paralyysin. Nämä on hyödyllisiä. Mä kerron näistä ominaisuuksista tälle niin saunamestarille ja niin rupean sitten pitää tosi odottaa ottaa erästä, mutta niin aion kerätä ne on myrkylliset hiikit kyllä niiltä siivistä irti, kunhan vaan. Meillä on varsin hyödyllistä. Kyllä. En väittää asiassa semmoista, että tulisi miinusta siitä, että ampuu meleeseen. Se on ainakin 3.5, mutta se en ole sitten varma, että onko se muutettu Pathfinderin, sitten se on otettu pois siitä. Mä en ainakaan löyä täältä. Mä en tiedä käästereistä, en tiedä. Voi olla, että käästereillä on eri. En mä ylipäätään huomannut, että miinuksia. Tuosta aikamallisessa järjestelmässä sieltä tulee joku miinus, jolla ei ole jotain fiittiä. Tai mä en tosiaan semmoista fiittiäkään, joka poistaa sitä, että ei tästä aja olla semmoista systeemiä. Toi mulla on tuolla Riflemanilla, niin toi shoottu meleeni aiheuttaa -4, mutta se onkin sitten Mikon tossa, mikä toi nuo.
Niin, siinä saattaa olla joku oma ilmassa. Siinä voi olla juu, oma juttu. Mut mä en muista, mikä se olisi, onko se Precise Shots? Joo, mutta mä en tiedä, onko sitä... No se, jos se löytyy fiittilistasta, niin sitten... Siis nimenomaan fiittilistasta, mä koitan nyt löytää pre... Koska se oli 3.5, se oli Precise Shot, niin minun mä en tarvitse jää. Precise Shot ja Precise Shot, you can shoot or throw ranged weapons at opponent engaged in melee without taking standard -4 penalty on your attack. Joo, ok. Mutta tää puhuu vaan shoot or throw ranged weapons. Joo, se on vaan meikäläisen niitä ongelma. Taikureista tosiaan en tiedä. Ne on varmaan niin hirvittävän tarkkoja. Joo, mä en tiedä yhtään mitään taikureista. Kato taas noin. Toi. Joka ikinen näistä mörsöistä niin on melkein vain sottaantunut silloin, kun se on ollut sottaantuakseen. Nämä regeneroi, sä tiedät sen verran, paitsi sitten ne on tulelle heikkoja, joten nämä overkillaantuu joka kerta. Niin mä annan sulle 10% mahdollisuuden pelle rausku, niin toi, että ne, niistä on en yhtään mitään jäljellä niistä niin justiin, että... Itse nyt Turkki olisi ollut niin hieno, että siinä saadaan olla mahtavia cloakkeja. Joo, ja tosiaan se on täysin säilynyt toi... mä heitin nyt väärin. Jos se on 90 ja plus, niin sit se on täysin säilynyt, että toi tuliliekki on vain kärventänyt sen päät poikki. Mä heitin... Sä sit satas. Juu, mä heitin vähän tuommoisen väärän. No, tuli 101. Ok. Juu. Yhden on täydellisessä kunnossa. Se ei ole tämä, miltä sä revit karvoja pois, vaan se on nimenomaan tämä on erityisen hyvässä kunnossa sulle. Ok. Mielenkiintoisia autuksia. Ja siitä saat myrkytkin. Talteen sä voit laittaa yhden pullon lumiviitta myrkkyä inventoriin. Ja sitten yhden lumiviitta, pristinen lumiviitta, cloak, eikö toi hide, jotain semmoista. Joo, okei. Okay. Tää vaan tossa saa nyt tosi hieno cloakin, mutta laitaanpa inventoriin. Joo, se on semmonen kerman, sit saa semmosen hyvän kääntötakki, joka on toiselta puolelta kermanvalkoinen ja toiselta puolelta pikkasen harmaa, eli vuoristossa erityisen hyvä. Ja voi olla, että siitä saa jopa high-checkiin, niin olisiko 2. Joo, mä oon vähän arvelinkin, että jotenkin tällaista. Toi on nimenomaan kuuluisa siitä, toi lajike, että se, sitä on todella vaikea lumimaastossa niin spotata. Ja toi Althiel taisikin rollata nimenomaan sen plus 30 silloin, kun se huomasi sen kakkan otsalla. Sitten te varmaan pistette nukkumaan. Joo. Mä toivon just näppärästi täyteen kestoon tosta levosta. Nyt joudutaan lepäämään ihan 8 tuntia. Joo, löytään pidempi lepo. Kyllä se on sittenkin tosi paljon parempi, että on edes yksi, joka osaa tulikykyjä, koska muuten se voi olla aika jännää tapaa regeneroivien otusten kanssa tässä vaiheessa. Joo, toi mä olin täällä ihan innoissani näkymättömäksi menevien blurri toi noin regeneraatio elukoiden kanssa, jotka vielä tekee dexterity paralyysiin. Joo. Mut toi hiparimäärä näillä oli kaikilla 30. Okei. Okay. Eli nämä räjähti aika lailla sitten, kun nämä otti hittiin. Ja mä en tarkalleen edes lukenutkaan, näillä oli näköjään toi hittimäärä oli just toi 5 kappaletta lyöntäjä. Mä
Joo. Mä halusin, että olisi ollut vähän helpompi, mutta sitten mä tajusin vasta lopuun, että perhana, että tässä oli, vähän, tässä oli toisella sivulla vähän lisää infoa. Toi, mä heitän tossa tolle Mikolle will savein, että onko se, pysyykö se toi rauhallisena tuolla tuulimyllynsä sisällä. Hitto, mä en voikaan toi heittää Mikolle villiä. Mitä toi? No, että se kyllä oleva. Tuli sama. 2. Ok, joo. No ky... Se tuntee itsensä tosi epämukavaksi, mutta toi on tuolla pyörimyrskynsä sisällä. Mulla ei edes mitään dispelliä. Toi... Heitä intti-tsekki, Siridiali. Joo. Plop. Oi, natural 20. Oi jo. Elikkä... Sä rupeet miettimään, että... Ja sua käy sääliksi tota... Althieliä, että... Voi harmi, että toi... Mitä se nyt tuolla tavoin tuolla on nyt... Että mitenköhän saisi tommosen lumen tosta nyt pois pyörimästä. Ja sitten sä pistät kättä siihen, niin se lumi jää sulle käteen. Sitä mukaan, kun se pyörii siinä ympäri. Niin sulle tulee tämmönen juttu mieleen, että heitetään se Mikko ulos täältä luolasta. Ulkona tuulee 75 metriä sekunnissa. Joku kilometriä tunnissa. Niin toi heitetään se Mikko sinne. Althiel käy ulkona, niin viima vie tuon pyörteen ympärillesi. Eikä Althiel hiljaa kävelee sinne ja tulee takaisin. Menee sinne ja tulee takaisin. Ja tosiaankin olla, kun yllättäen niin lumi jäikin sinne ulos pyörimään. Ja meni tuulen mukana pois. Se oli ihan hyvä. Siinä olisi muuten jäänyt unet vähän lyhkäiseksi Mikolla ja ei olisi oikein guard dutykään ollut kovinkaan toi rakentava, kun se olisi vaan istunut tuossa pyörämyrskyisessä sisällä. Sitten mä heitän tuosta vielä vähän joo, ei mitään. Ei mitään tuommoista. Toi, teillä, hetkonen, teidän ei tarvitse kyllä nuotiotakaan tehdä. Kaikki pystyy nukkumaan ihan rauhallisesti pakkasasteissa. Joo, ei oo. Onko teillä vahtivuorot? Ottaa huomioon, että tää on tällaisia otuksia, niin en tiedä, olisiko niitä saapumassa ne lisää missään vaiheessa varsinaisesti, mutta käymään. Voitaisiin ottaa vahtivuorot kuvia. Ei meidän kannata. Emme täyteen uneen laskeudu kuitenkaan, niin vaikka nyt meidät hetkeksi yllättää, niin tuskinpa me niiden uhreiksi jäämme. Nyökkään sitten. Ja me oikeastaan varmaan herätimme ja häiriöllämme nämä kaikki, mitä täällä paikalla just sattu olemaan. Ei varmaan juuri täksi yksi tarvitse erityisesti vartioida näitä kannalta. Tehkäämme näin. Ok, toi... Yö menee rauhallisesti. Mitään ei tapahdu. Ja toi... Kun aamulla heräätte ja syötte aamupalaa ja kurkistelette luolan suuta kohti, niin... Huomaatte, että tuuli on hiljentynyt. Se ei ole enää kuin 22 kilometriä tunnissa. Älä nyt, no se on 7 metriä sekunnissa, eli aika kesy. Älä no. Just nopeasti ajatella. Kyllä se vähän viittaa heiluttaa. Ja toi aamulla vaan 40 astetta pakkasta, eli aika mukava. Eli toi se 7 metriä sekunnissa, niin voi ajatella, että toi 50% chanssi, että kynttilä sammuu. Kohtalaisen hyvät chanssit vielä, niin ei paljon mitään tuuli. Katsotaan vielä, oliko
Oliko pilviä? Ei ole pilviä. Ihan muutama pieni pilvi. Pilvi näkyy vaan. Ja arvioitte tosiaan, että enää päivämatkaa olisi tänne ensimmäiseen rantaan. Pyörätsoreen. No, eiköhän me kiiruhdeta sitten, niin, mutta rantaa kohti samalla niin tota, katselen kaunista luontoa. Perception check. Joo. Okay, joo. No. No. No sulla on toi modifier niin iso, että toi kyllä tässä nyt sittenkin näkyy, niin näette hienon näköisen toi jäävuoren lilluvan tuolla kaukaisuudessa. Mä pistin journaliin. Jäävuoren. Ah. Tuolla vai. Ja siellä varmaan ne Mikon, jos Mikko olisi nämä näkemässä, niin se toteaisi vain, että siellähän ne minun ystävä pingviini varmaan menevätkin. Matkustavat jäävuoren. Ja Rapu napsuttelee saksiansa innoissaan. Kysy itseltäni siinä, että minkähän, ääneen, että minkähän ne mahtaa tuolla matkalla. Joo. Sitten. Sitten. Pikkuhiljaa. Kun te lähestytte toi First Sorea. Heittäkää vielä survival checkit. Nämä on helpot survival checkit. Nimittäin pikkuhiljaa mitä lähemmäs First Sorea lähestyy, niin sitä helpommaksi maasto muuttuu. Ei sitä turhaan sinne alueelle ole tehty sitä isoa kaupunkia. Ja kun sinne kuitenkin kauppiaita ja tämmösiä, joo, onnistuu, 24 menee, niin muodostuu pieniä polkuja. Niitä ja toteatte vaan, että tämä polku varmaan vie tonne First Soreille. Seurataan tätä ja niin se sinne viekin. Mutta sitten te näette kaukaisuudessa niin savun nousevan ja näette suuren määrän teltta ja lumitaloja ja telttoja. Todella kaukana. Sanotaan, että parin mailin päässä. Alatte nähdä jo reippaasti savua, ja kun tosiaan menette parin mailin päähän, niin siellä näkyy jo pikkasen värimuutoksia. Te arvioitte, että toi saattaa olla eläimennahkatelttoja. Totean. Kiroan siinä äänen tulijan leimahdus. Täällä on tapahtunut jotain. On kyllä. Ovatkohan muurit sortuneet tai jotain muuta kuin malo. Ja ihan kun ukkosen jyrinää kuuluisi myöskin. Ja tosiaan toi ainoastaan pieniä pilviä näkyy taivaalla ja ne on valkoisia. Tuommoisia pilven hiutaleita näkyy. Pysähdytään tässä vaiheessa tarkkaan. Katsotaan tilanne näkymään hetken aikaa siinä, että mitä ihmettä täällä tapahtuu. Tai jos jotakin valkenisi vaikka meille, että mikä tää vattuu, mitä tää on tää tilanne. Ne teltot on kuitenkin ulkopuolella, eikö? Joo, on. Te toi noin tiedätte. Tuolla on journalissa ensimmäinen kuva toi, ootas mä vaihdan sen nime, Image 1, noin, niin kertoo aika lailla, että millainen rantakaupunki on kyseessä. Eli tosi mahtipontinen kaupunki, te tuutte periaatteessa rantaviivaa pitkin sinne, ja ennen kaupunkia muutamia huippuja ja muuria edessä, niin näkyy telttoja. Todella kaukaa. Tämä
Mä oon aivan sanaton. Kyllä taitaa olla. Kylän johtajan miehellä on ollut tekemistä täällä niin paljon, että ei ole kerennyt takaisin. Lähdetäänpä tutkimaan, miten voimme olla avuksi. Ei kannata mennä lähemmäs Olandia. Nostan käden siihen varoittavasti. Miksi? Heitän tarkan perceptionin. Joo, meinasin just sanoa, että heität perceptionin. Heidän dramaattisen perceptionin. No, heitä hotnessi. Ei lasi. Onnistuin erinomaisesti. Toi... Okei. Okay. Sä, Aapo, tuut siihen ajatukseen, että ehkä sun olisi kannattanut mennä karhuksi ennen kuin sä rupeat toi noin tarkastelemaan mitään. Mut sen verran sä aistit, että pikkasen lumi alkaa sulaa ton Siridialin jalkojen alta, kun se on niin kuuma. Siridial on niin kuuma. Kuuma, että hän haluaa päästä sankaroimaan, eikä hän ole aika vaan ratsastaa eteenpäin. Ei. Lähdetään lintu ensin katsomaan tilannetta, eikä ennen katsomaan peliään ja pöllöä, joka hänellä pitäisi olla, jos ei lähettäviltä. He ovat tämän kylmän maan kanssa asuja, ei meidän tule jättää heitä pulaan. Mä en jättää ketään pulaan, mutta en halua suinpäin siirtyä tuonne. Me menemme sinne joka tapauksessa. Menkäämme nyt. Pistän päälle, että tää ei vaikuta hyvältä. Siridia lähtee kulkemaan, kun Siridia. Joo, toi on koska... hyvä pitää 5 minuutin paussi. Odotella Mikkoa kanssa. Tehdään mä näin. Mä saan laittua ruokaa tulemaan.